Verkkotunnuksen iällä tarkoitetaan aikaa siitä, kun verkkotunnus on ensimmäisen kerran rekisteröity. Vaikka tämä nyt ei varsinaisesti ole hakukoneiden virallinen sijoitustekijä, voi se silti vaikuttaa sivuston hakukoneen näkyvyyteen epäsuorasti. Pitempään rekisteröitynä ollut verkkotunnus voi viestiä hakukoneelle vakaudesta, jatkuvuudesta ja luotettavuudesta, erityisesti kun se historia on siisti ja johdonmukainen. Historia voi tosin myös vaikuttaa negatiivisesti, mikäli verkkotunnusta on aiemmin käytetty esimerkiksi roskapostikäytössä tai muussa epäilyttävässä tarkoituksessa. Toisin sanoen ei hirveämmin kannata aiheesta stressata tai ainakaan ostaa domainia pelkästään iän vuoksi. Sitten tärkeimmän off-page-elementin, eli takaisinlinkkien pariin. Takaisinlinkeillä tarkoitetaan muilta verkkosivuilta meidän omalle sivulle tulevia linkkejä. Nämä vaikuttaa suoraan siihen, kuinka auktoriteettinen meidän sivu on Googlen silmissä. Millä sijalla se näkyy hakutuloksissa ja paljonko sinne tulee liikennettä. Jokainen linkki toiselta verkkotunnukselta toimii vähän niin kuin virtuaalinen ääni. Että hei, tää kontentti on muuten oikeasti hyvä. Dean, Veglis ja Giomelakis ja oikeastaan puolettaan oppaa lähteistä painottaa just sitä. Miten iso rooli takaisinlinkeillä on. Deanin analyysin mukaan ne sivut, jotka on Googlen ykkösenä, saa keskimäärin 3,8 kertaa enemmän takaisinlinkkejä kuin ne, jotka tulee sijalle 2-10. Googlen oma PageRank-algoritmi katsoo paljonko muita sivuja linkkaa meidän sivulle. Ja vielä tärkeämpää, minkälaiset sivut se linkki antaa. Eli jos korkean auktoriteetin sivu linkkaa meidän sisältöä, se on tosi arvokasta. Mutta jos linkki tulee jostain vähän hämärästä blogista, sillä ei ole niin paljon painoarvoa. Takaisinlinkkejä on erilaisia ja kaikista ei tule samalla tavalla hyötyä. Do-follow-linkit on ne tavalliset HTML-linkit, joita me halutaan. Ne siirtää auktoriteettia ja kertoo Googlelle, että tämä sivu on luotettava. Kun puhutaan takaisinlinkkien ansaitsemisesta, tarkoitetaan yleensä just näitä. No-follow-linkkejä käytetään silloin, kun ei haluta siirtää sitä auktoriteettia eteenpäin. Esimerkiksi jos linkataan johonkin vähän kyseenalaiseen sisältöön, tai jos se linkki on automaattisesti luotu, niin kuin jossain profiilissa tai kommentissa. Esimerkiksi sosiaalisen median, kuten Facebookin jaoissa, on pääasiassa aina nofollow-attribuutti. Sponsored-linkit liittyy maksettuihin juttuihin, eli joku on maksanut siitä, että sen sivua linkataan. Vaikka affiliate-linkki tai maksettu mainos. Tällaiset pitää merkata Googlelle erikseen, ettei tule penaltia. UGC-linkit, eli User Generated Content, on käyttäjä itse lisäämiä linkkejä, esimerkiksi blogikommenteissa tai foorumipostauksissa. Nämä saattaa tulla automaattisesti UGC-tagilla, koska sivusto ylläpitäjä ei ole niitä lisännyt. Kurkataan sitten, miten näitä do-follow-linkkejä rakennetaan. Linkin rakennus on yksi tärkeimmistä keinoista kasvattaa orgaanista hakukoneen. Ja se ytimessä on outreach, eli ihan suomeksi sanottuna yhteydenotto. Etsitään joku fiksu ja aiheeseen sopiva sivu tai vaikuttaja. Otetaan siihen suoraan yhteyttä ja ehdotetaan, että hei, voitteko te lisätä linkin meidän sivuuteen ja sisällössä? Tietenkin vastineeksi meidän pitää todennäköisesti tarjota jotain, mikä on heille hyödyllistä. Eli tässä on aika vahvasti kyse myyntityöstä. Sopivien kohteiden löytämisessä auttaa paitsi perinteinen taustatyö, myös työkalut, kuten SEMrushin Backlink Gap. Tällä työkalulla nähdään, mitkä sivustot linkittää meidän kilpailijoihin, mutta ei vielä meihin. Eli löydetään niitä aukkoja meidän ja kilpailijoiden linkkiprofiileissa. Samalla voidaan tsekata authority score-pisteet, jotka kertoo kuinka arvokkaita ne linkkaavat sivustot suhteessa toisiinsa on. Backlink Gapin perusnäkymässä listataan kaikki löydetyt viittaavat verkkotunnukset. Kun valitaan Best-näkymä, saadaan näkyviin ne domainit, jotka linkittää kilpailijoihin, mutta ei vielä meihin. Klikkaamalla kaaviot auki, saa nämä tulokset näkyviin myös visuaalisesti graafina. Ja kun lupaavat sivustot on poimittu talteen, ne voidaan viedä esimerkiksi CRM-työkaluun, kuten SEMrushin omaan link-building tooliin. Yhteydenotto, eli outreach-viesti, voi noudattaa aika tuttua kaavaa. Ensin viitataan siihen, kelle puhutaan, vaikka suoraan heidän julkaisemassa sisältöä. Sitten kerrotaan lyhyesti, miksi me ollaan yhteydessä. Tarvitaan joku arvoehdotus. Sen jälkeen vähän rakennetaan uskottavuutta. Viitataan vaikka johonkin aikaisempaan juttuun, mitä ollaan julkaistu. Ja lopuksi pyydetään linkkiä meidän sivuille. Tämän kaltainen selkeä rakenne auttaa myös siinä, että jos kampanja ei tuota tulosta, pystytään helpommin katsomaan jälkikäteen, missä mentiin pieleen. Sitten on hyvä muistaa myös orgaanisesti ansaitut linkit, eli sellaiset, joita joku toinen sivusto lisää omasta aloitteesta, ilman että pyydetään yhtään mitään.
Näitä ei voi pakottaa, ne syntyy vaan kun tehdään aidosti hyvää ja jaettavaa sisältöä. Aiemmin tuli ohimennen mainittu Private Blog Networkit ja linkkien vaihtaminen, ja tähän väliin ehkä hyvä sanoa suoraan, että näistä ei ole juuri kovinkaan paljon hyötyä. Ainakaan ellei niitä tehdä supertaidokkaasti, ja silloinkin riskit voi olla isommat kuin hyötyä. Siksi kannattaakin ehkä kokeilla eka promoa vaikka sosiaalisen median kautta, vaikka ei siitä välttämättä suoraan do follow-linkkejä saisikaan.